Remix, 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 kun historia kiinnostaa. Remix, remix, remix. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä vuorossa Puroma, joka huutolaislapsesta eteni aina Mannerheimin ritariksi asti. Ja nyt uutuutena, mitä lupailin viime videossa, niin tuohon videon kommenttikenttään voi laittaa videoehdotuksen. Ja sitten mikäli ehdotus on sellainen, mistä haluat tehdä videon, niin klikkaa ihmeessä sitä peukkupainiketta, niin teen videon siitä, mikä saa eniten peukutuksia. Edellyttäen, että se on normien vastasta eikä loukkaa mitään isompaa ryhmää. Mutta mennään sitten itse videon pariin. Albert Alexander Puroma syntyi 21. helmikuuta 1895 Tuusulassa. Syntymänimeltään hän oli Backman. Hänen vanhempansa olivat liikemies Magnus ja Hanna Backman. Vanhemmat kuolivat pojan ollessa 10-vuotias. Näinpä Albertista tuli huutolaispoika. Albertilla kävi hyvä tuuri ja hän sai hyvän perheen, mihin meni. Häntä kohdeltiin hyvin ja saipa hän käydä kouluakin. Mitä mieltä olet, jos kanavalle ilmestyisi video huutolaisista? Albert kävi kansakoulun ja lähti sitten 18-vuotiaana seilaamaan merille. Haaveena hänellä oli opiskella merikapteeniksi. Vuonna 1914 ensimmäinen maailmansota syttyy ja saksalaiset internoivat laivan, jossa Albert on. Mutta hän pakenikin toverinsa kanssa ruotsalaiseen laivaan, joka kuitenkin kaapattiin, mutta sittemmin vapautettiin, koska Ruotsihan oli puolueeton maa. Albert kavereineen internoitiin Saksaan. Heidän korviinsa kantautui juttuja suomalaisista jääkäreistä, ja he liittyivät 6. marraskuuta vuonna 15 Preussin jääkäripataljoona 27. Puroman kohtaloksi tuli mennä toiseen komppaniaan. Puroma otti osaa Missejoen, Riianlahden ja Aajoen taisteluihin. Kesäkuussa 17 hänet ylennetään Gruppenführeriksi eli ryhmän johtajaksi. Vänrikin laatat hän saa jo helmikuussa. Suomessahan on käynnissä sisällissota ja Puroma saapuu muiden jääkärien joukossa Vaasaan. Puroma toimii 4. jääkärirykmentin joukkueen johtajana ja osallistuu Viipurin valtaukseen. Sodan jälkeen Puroma tekee päätöksen jäädä palvelemaan Suomen armeijaa. Hänet ylennetään toukokuussa luutnantiksi ja pari vuotta tästä kapteeniksi. Vuoteen 1922 asti Puroma toimii Kajaanin sissipataljonan komppanian päällikkönä Tampereella. Vuonna 1922 Puroma sanoo kirkossa tahdon Rauho Pirilän kanssa. Heille syntyykin 2 poikaa. Puroma toimii aliupseerikoulun johtajana 5 vuotta. 7. luokan hän käy Vaasan suomalaisessa lyseossa saman aikaan kun on johtajana aliupseerikoulussa. Vuonna 1927 Puroma aloittaa komppanian päällikkönä, koulutusupseerina sekä koulun johtajan viransijaisena reserviupseerikoulussa. Seuraavana vuonna kauluslautat vaihtuvat ja häntä kutsutaankin sitten sotilasarvolla majuri. Sotakorkeakoulun hän käy vuosina 30-32. Vuonna 1936 hänestä tulee Kannaksen sotilaspiirin komentaja. Ja samalla kauluslautatkin vaihtuvat everstiluutnantin arvoa osoittavaksi. Vuonna 1938 hän aloittaa puolustusministeriön reservin koulutustoimiston päällikkönä. Vuonna 1939 syttyy talvisota. Puroma on Viipurin suojeluskuntapiirin komentaja sekä Kannaksen sotilaspiirin päällikkö. Hänet on alistettu suoraan toisen armeijakuntan komentajalle kenraaliluutnantti Harald Öqvistille. On kerrottu Puroman kertoneen, sitaatti auki, kaikki mahdollinen työ heitettiin harteilleni. Olin alueellani sotapäällikkö, huoltokomentaja, liikennepäällikkö, poliisimestari, ylin evakuoija, väestönsuojelija, sairaankuljetusjunien järjestäjä, hautausurakoitsija ja ties vaikka mitä.
Silloin en todellakaan tuntenut vapaa-ajan ongelmia. Sitaatti kiinni. Talvisodan sekä Everstiksi ylennyksen jälkeen Puroma siirrettiin Mikkeliin maavoimien esikunnan koulutusosaston päälliköksi. Heinäkuussa häntä kutsutaan jo päämajan henkilöstöosaston päällikön vakanssiin. Kesän päätteeksi Puroma aloittaa 12. prikaatin komentajana ensin Rovaniemellä ja sittemmin Hanhikoskella. Puroman rintama ulottui aina Kuusamosta Jäämerelle. Jatkosota alkaa 25. kesäkuuta vuonna 1941. Puroma saa komentonsa jalkaväkirykmentti 12. Heitä kutsutaan jänkäjääkäreiksi. Pääosa rykmentistä on Hautakylän kansakoululla. Puroma ratsastaa miestensä eteen ja monet miehistä näkevät tämän miehen ensimmäistä kertaa. Eversti Puroma pitää puheen jänkäjääkäreille. Kuinka tärkeää on taistella isänmaan puolesta saksalaisten rinnalla. Puroma käyttää kivääristä nimeä Reikä-Rauta ja tämän takia hänelle annettiinkin lempinimi Reikä-Rauta Puroma. Puroma lähtee joukkoineen kohti Tuntsojokea, pysähtyy Vienankorpeen ja näinpä suomalaiset ja saksalaiset joutuvat alkamaan miettimään vetäytymistä. Syksyllä 1941 Puroma siirretään Kiestingille puolustustaisteluihin, jossa alkavatkin läpimurtotaistelut. Huhtikuussa 1942 vihollinen tekee rajun vastahyökkäyksen, jolloin kenraalimajuuri Palojärven divisioona J ja kenraalimajuuri Karl Maria Demel-Huberin SS-divisioona Nord päätyvät lähes mottiin. Jänkäjääkäreiden kanssa Puroma palauttaa tilanteen ennalleen kesäkuun alussa. Lokakuussa tästä sankaristamme tehdään Mannerheimin ristin ritaari. Ehdotuksen oli tehnyt toukokuussa Siilasvuo. Ehdotuksen perusteina oli sitaatti kiinni. Hän on kerran toisensa jälkeen taidollaan ja neuvokkuudellaan vaikuttanut ratkaisevasti käynnissä olevan operaation lopputulokseen. Sitaatti kiinni. Seuraava sitaatti. Hyökkäyksissä Sallan suunnalla hän rykmentteineen suoritti laajan ja vaikean kiertoliikkeen Tiettömän korven kautta vihollisen selustaan ratkaisen sillä operaation. Ja seuraava sitaatti. Marraskuun läpimurtotaistelussa Kiestingin suunnalla hän rykmentteineen suoritti vahvasti varustetun vihollisaseman läpimurron sekä nopeasti edeten katkaisi vihollisen jälkiyhteydet. Sen jälkeen hän 5 vuorokautta yhtä mittaisesti joukkojaan avoimilla sivustoillaan taitavasti käyttäen torjui vihollisen raivokkaat kevennyshyökkäykset tuottaen sille erittäin suuret tappiot. Seuraava sitaatti. Lohivaaran valtaustaistelussa marraskuussa 1941 hänen taitavan johtonsa ansiosta tuhottiin täydellisesti kokonainen vihollispataljoona omien tappioiden jäädessä aivan mitättömiksi. Seuraava sitaatti. Toukokuun 5. päivänä hänet irrotettiin lohkoltaan ja määrättiin taisteluosaston komentajaksi. Tällä varsin kirjavasti kokoonpannulla osastolla hän rohkeasti eteni erittäin vaikean maaston kautta vihollisen hallussa olevan maaston läpi hänelle määrättyyn tavoitteeseen sulkien sen ja mahdollistaen siten seuraavana päivänä vihollisrykmentin ja hiihtoprikaatin tuhon. Ja seuraava sitaatti. Toimien koko ajan vihollisen hallussa olevalla alueella hän yksin komentopaikallaan sen henkilöstöllä joutui torjumaan erään vihollispataljonan hyökkäyksen tuhoten pataljonan päävoimat. Keväällä 1943 Puroma ja jänkäjääkärit löytävät itsensä jälleen uudesta paikasta, nimittäin Karhumäestä. 1944 tammikuussa Puroma määrätään kenraalimajuri Laakuksen panssaridivisioon kuuluvan jääkäriprikaatin komentajaksi. 9. kesäkuuta ratkaisutaistelut alkavat, mutta Puroma ja jänkäjääkärit ovat lomilla.
Suomi oli nyt yllätetty. Etulinjan miehet sekä päämajan tiedustelu tiesivät odotettavissa olevasta suurhyökkäyksestä. Päämaja 4. armeijakunnan komentajana toiminut kenraaliluutnantti Taavetti Pappa Laatikainen uskoi hyökkäyksen tulevan myöhemmin kesällä. Jo seuraavana iltana vihollinen oli edennyt parikymmentä kilometriä Viipuria kohden. Laatikainen ottaa kopin jääkäriprikaatista ja aloittaa vastahyökkäyksen. Prikaatti aloittaa hyökkäyksensä everstiluutnantti Erik Sandströmin johdolla Polviselällä seuraavana aamuna kello 10. Iltapäivällä Puromakin on jo rintamalla, mutta tästäkin huolimatta jääkäriprikaati joudutaan irroittamaan taisteluista. Sitä vaivasi tykistötuen ja panssarintorjunta-aseiden puuttuminen. Joko tämän vuoksi kokonaan tai ainakin osittain tappiot olivat suuret, yli 200 kaatunutta, ja vihollinenkin oli vielä kaiken päälle päässyt VT-asemaan. Kesäkuussa Puromallekin esiteltiin uusia panssaritorjunta-aseita, muun muassa panssarinyrkki, jota oli piiloteltu jo pari kuukautta, mutta nyt nämä herrat saivat nekin käyttöönsä. Nyt muodostettiin taisteluosasto Puroma, jonka vahvuus oli yli 3000 miestä. Uusi osasto saikin he melkein heti käskyn 4 patteriston tulituella sekä rynnäkkötykkien avulla vallata takaisin VT-aseman Kuutterselällä, jossa kenraalimajuuri Aaro Pajarin 3. divisiona oli hätää kärsimässä. Puroman taisteluosasto aiheuttikin 40 panssarivaunun tuhoon viholliselle sekä huomattavat miestappiot. Suomalaiset kärsivät myös tappioita, noin 600 miestä, joka on melko vähän, kun vihollista puhutaan tuhansista miehistä. Ja vain 170 kaatunutta tai kadonnutta oli suomalaisten osuus. Suomalaiset eivät saaneet takaisin kuitenkaan VT-asemaa, vaikka siellä pari suomalaista joukkiota kävikin kääntymässä. Mutta vastus oli liian kova ja näin jouduttiin irtautumaan kauemmaksi. 20. kesäkuuta Suomi menettää Viipurin ja edessä on Tali-Ihantalan taistelut. 25. kesäkuuta vastus on jälleen liian kova Suomelle ja suomalaiset perääntyvät. 27. kesäkuuta suomalaiset aloittavat vastahyökkäyksensä, joka on suuri menestys ja onkin aiheuttaa viholliselle motiin, jossa on vihollissotilaita noin 10 000 sisällä. Mutta pihtejä ei saatu valitettavasti suljettua. Kesäkuun 29. päivä suomalaiset vetäytyvät sisämaata kohden, jossa sitten ovatkin siihen asti, kun sota päättyy. Seuraavaksi Puroma joukkoineen suuntaa kohti Vuosalmea. 9. heinäkuuta vihollisen 115. armeijakunta ylittää Vuoksen. 11. heinäkuuta aamuyöstä Puroman joukot aloittavat vastahyökkäykseen. Taistelut olivat kiivaita 8 päivän ajan. Suomalaiset kokevat lähes 1500 miehen tappiot, mutta vihollinen sentään pysähtyi. 5. elokuuta 6. divisioonan komentaja kenraalimajuri Einar Vihma kaatuu Ihantalassa ja eversti Puroma nimitetään divisioonan komentajaksi. Sota Neuvostoliittoa vastaan on nyt ohi ja rauhanehtojen mukaisesti Suomi aloittaa sodan saksalaisia vastaan, jonka me tunnemme nimellä Lapin sota. Puroman divisiona hyökkää panssaridivisionan kanssa Puolangan kautta Ranualle ja sieltä Rovaniemelle. Puroma käy myös Käsivarressa taistelemassa. Lapin sota kun loppuu, siirtyy Puroma taistelukoulun johtajaksi ja vuonna 1946 hän liittyy sitten kenraaleihin, eli saa ylennyksen. 3 vuotta ylennyksestä hän toimii pääesikunnan komentoesikunnan päällikkönä ja vuodesta 1949 eteenpäin rajavartiostojen päällikkönä. 31. tammikuuta 1951 Puroma noutaa yhdessä kenraalimajuri Kustaa Tapolan kanssa marsalkka Gustav Mannerheimin ruumiin Sveitsistä. Puroma oli muiden kenraalien joukossa laskiaissunnuntaina 4. helmikuuta kantamassa marsalkan arkkua suurkirkosta Tykkilavetille. Kenraaliluutnantin leijonat hän saa vuonna 1953 ja hän siirtyy eläkkeelle vuonna 1956.
Videomme sankari jättää tämän meidän maailmamme 8. huhtikuuta vuonna 1987. Hänet on haudattu Kaartin hautausmaalle Helsinkiin. Tässä tämänkertainen video. Kiitoksia kun katsoit sen ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Ja tähän videon loppuun laitetaan vielä saavutuksia, mitä tämä urheamies elämänsä aikana teki. Mutta nyt se on moro.